No niin, oikein paljon tervetuloa Valmerin ja FIFA 15 Ultimate Teamin pariin. Mä ajattelin, että voitaisiin oikeastaan aloittaa eka jakso pokkojen availulla, koska mulla ei hirveän hyvin ole tää uuteen lähtenyt käyntiin. Rupesi itse asiassa vähän kyrsimään noin lainapelaajat, kun kolmesta pelistä neljästä tuli vastaan. Muun muassa taisi tulla Messi kahteen otteeseen ja kerran tuli Messi, Ibra ja Messi ja Ibra tuli samalla kertaa ja sitten oli taas Messi ja Bale yhdessä tiimissä, niin vähän jotenkin en tuosta lainasysteemistä hirveän innoista nyt ole, niin ajattelin, että no piru vie, vahvistetaan nyt sitten ihan FIFA Pointsilla vaikka omaa tiimiä, jos tää nyt lataisi tää store, niin saadaan sitten ihan pysyviä vahvistuksia toivottavasti siellä. Aha, okei. Okay. Store ei vissiin toimi tällä hetkellä. Uskaltaako täällä avata näitä pakkoja edes ollenkaan, kun tää kerran tökkii näin. Mutta meillä on tosiaan 4650 FIFA pointsia. Mä en tiedä nyt ihan tarkalleen, että kuinka paljon mä noista käytän. Katsotaan vähän, että miltä tuntuu, että jos avaisi vaikka 10 pakkaa tässä kohtaa. Siitä ekat FIFA pointsit käyttöön. No niin, Team Howardin ammasta, mitä tulee? Pedimo. No, ei oikein. No, pasea löytyy. Laitan ilman muuta kyllä myyntiin, että katsotaan minkälainen hinta tällä hetkellä vielä on. Jaara rekordit on täällä. Player contract. Mikä tää on? Tää on niinku. Siis tää. Maalivahti valmentaja. No voi ku kiva. Kiva vara rekordti oli tämä. No pannaan klubiin nää, niin katsotaan sitten myöhemmin. Seuraava pakkaa. Tosiaan meikäläisen setup ei nyt valitettavasti oikein salli webkamera käyttöä tässä kuvatessa. Olson, oi, mikä pakka. Olson, Krauts ja Sidwell, yes. No, jos nyt jotain, niin ehkä Sergio Sanchez voi olla jonkinnäköinen rotaatiopelaaja meikäläisen tuossa Laliga-skuadissa, mutta tää ei todellakaan sen kaliberin pelaaja, mitä mä nyt toivon saavani tonne mun Laliga-skuadiin. Nyt oli sentään pari rare-pelaajaa, mutta sit vielä Padke, Colombia, no joo. Ja uutta putkeen vaan. Kolmas pakka. Nyt. IF Rolle sieltä, vaikka se otteet olikin ihan karmeet. No niin, Töbrek ja Hilton. Ja Rareto sopimuskortteja, niin just. On tää mun backlakki on kyllä edelleen niin kuin jotain ihan hirveet. Vaikka toki silloin viime pakkoja avausvideolla tuli itse asiassa IF tulalaan, mutta sen jälkeen kun on vähän itsekseen jotain pakkoja availu, niin Ei kyllä niinku sen jälkeen hirveesti oo tehnyt mieli pakkoja availla. No niin, Messi kuvapakas, pakko olla jotain hyvää nyt. Sieltä paukkuu Klose. Klose Sokros taas. Oliks tos äskeisessä Sokrossi? Ei vissi sit ollu. Kai se näyttää sen duplikeettina. Näin, tässä seuraavaa taas Tim Howard nyt. Please, jotakin Laliga hyviä pelaajia, kiitos. Qualiarella. Oikeesti. No joo, Brahimi. Ihan mielenkiintoinen. Mä itse asiassa mietin jossain kohtaa, ennen kuin toi webappi tuli, että mä olisin rakentanut Portugalin niinkaan squadia. Halusin Brahimin ehdottomasti kyllä testiin. Joten saatan ehkä pitää jopa tän kortin. Ja katsoa, mitä sitten näistä pakoista tulee, tai jos ostelee myöhemmin Portugalin liigaskuadin. Ja Rareet on täällä treeningiä ja hiilinkiä ja näin sitten. Atletico Madrid, siis kuka, oliks toi Koke vai kuka toi? En tiedä, nyt jäädy kyllä ihan täysin. Rooney! Väinö! Ohohoho! Raha Väinö. Nyt tuli rahaa, kyllä, Valveri on nyt hyvin tyytyväinen. Huhhuhhuh.
En ole ihan varma paljonko tää nyt kustantaa PS4 puolella, mutta tossa just eilen juttelin Tikru kakkosen kanssa ja siellä tuli, että Väinö on erittäin kallis kortti ja kyllä pistän kaveri myyntiin ja katsotaan, että mitä tästä saadaan. Toki tässä on hyvä mahdollisuus alkaa jopa vaihtaa vielä tota PPL-tiimiin, mutta mä jotenkin haluaisin katsoa, että miten mä saan tuon Laliikasta aikaa kerran mä sinne lähin. Tässä kohtaa luovuttaminen sen suhteen olisi vähän niin kuin jotenkin semmoista, että sen ton enempää jaksa yrittää. Oho, no nyt ei valiteta enää backlogista. Kerran ruunipaukku päkistä. Seuraavaa, nyt iku ääni naamasta jotain hyvää sen. Come on, nyt tää striikki päälle. Potukki, ei ollut pulutti, voi vitsi. No okei, okay, ehkä mä en tota puluttiläppää ala tästä nyt heittämään, kun sitä ei tajuu kukaan muu kuin tuolla se tien klapsipuolella oikeastaan Tikru, mutta kyllä mielellään ottaisin ummut pulutin täältä pakasta. Tekisin siitä videon Tigriä varten. Ja Iguainin, anna mulle jotain hyvää Iguain. Mathieu, yes, kyllä jopa Muura. Ihan hyviä tällaisia rotattaja, no Mathieu pääsee kyllä avaukseen, mutta Bangurakin ihan ok tällainen rotaatiomies sinne oikealle. Harry Red saadaan varmaan myytyä PPL manageriksi. Hunterikortti. Northern Ireland. Ei huonoja pakkoja, ei ollenkaan. Vaikka tää nyt ei sinänsä ollut mikään monsterpakka, mutta kuitenkin mulle hyödyllisiä pelaajia. Tim Howard. Nyt äsken taisi olla Tim Howardin naama, kun tuli Rooney. Joten Tim, anna jotain hyvää sieltä. Kossia kassa. Okei. Mä hyväksyn ton tällä kertaa. Fenguli. No, Fenguli voisi itse asiassa pistää tonne totta kai transferlistille, kun se löytyy jo seurasta. Ei meillä ole vielä mennyt paljon mitään aikaa, joten availlaan nyt näitä pakkoja vielä ihan rauhassa. Iguain. Sieltä tulee... Mikä? Babel. Siis Ryan Babel. Miten mä voin unohtaa Ryan Babel? Babel. Hyvä lausumisasu on hyvä. Varas. Et kyllä varasta ykkösveskaripaikkaa tuolla näillä statseilla. Täällä on joku duplicate. Ui, tätä Elchen Ferd-kittiä mä mietin mun joukkojen kitiksi, mutta en sitten ostanut sitä, kun se oli siinä kohtaa sen verran tyyristä näytti ainakin olevan, että en viittinyt siihen laittaa rahaa, joten tää menee kyllä käyttöön. Ja sitten taas Howardin vuoro nyt. Sieltä tulee Oblak. Pienaar Davis Oblak. Ei, ootas nyt emme vielä. Kontrahteja, chemistry styleja, duplicate Kolumbia. Okei. Avataan nyt vielä semmonen viitisen pakkaa. Kerran nyt on tällä hyvä fiilis avalla nyt pakkoja tässä kohtaa. Messi pakka, come on. Sieltä paukkuu Daniele Bonera. Joo. Kyllä, tää oli nyt taas tällainen pakka sitten, mutta ei edelleenkään, en viitti valu sinne valittamisen tasolle kerran. Näin kävi jo munkki. Sitten vielä 4 pakkaa tästä näin. Hazard-pakka. Hazardilla tuima ilme. Tulisiko sieltä kenties herra itse? Hazard. Kruse. Hutchinson, Pelucci, Krudeli. Ei, nää pelaat kyllä. No, en tiedä, saisiko Cam Safe-kortista hyvän hinnan tuolla markkinoilla.
Ja jälleen lähtee vielä 3 pakkaa, eli tämä plus 2 muuta. Pedimo taas, jaha. Martin Sinni kivasti lähtee tämmönen porttosysteemi virittymään tonne mulle. Oho, Italian padke onko? Varmasti myy. Heitetään nyt vielä parit pakat tähän. Alaba. Nyt kiitos. Come on. Alaba. De Gea. Manu pelaajia 100. Kyllä tästä nyt varmaan joku 10 000 saa markkinoilla. Tää teki ironista, että mulle... Tai en tiedä, onko se nyt oikea sana sinä, mutta... Vähän huvittavaa, että mulle 100 näitä Manu pelaajia. No, ei se mitään. Hyviä pelaajia ne on. Tästä näin Higuainin vielä siihen. Tekelenburg. Monakossa, kun se nykyään näköjään on sitten. Gabbiadini, kontrahteja. I Wall. Ja sitten joku stadioni pannaan sitä tonne transferlistille suoraan tästä näin. Ei me nyt kyllä tällaiseen pakkaan voida ainakaan lopettaa, että kyllä nyt ainakin yksi pakka pitää vielä ottaa. Mä saat pakka nyt. Ei reeles. No ei me nyt tällaiseenkään pakkaan voida kyllä lopettaa. Vai voidaanko? Ei voida. Vielä yksi. Sit on vika. Vaikka tulis mitä soittiin, niin sit on vika pakko. Tältä kerralta. Sieltä. Team Howard saanut mulle kerran jo ruunin. Ja saanut mulle Martine sinä. No niin, tää niinku tosissaan sanoo mulle, että kasappa nyt se Portugalin liiga squadi tai Porto squadi näköjään. Aika nice. Kyllä tähän voi paremmilla mielin kyllä lopettaa. Lopettaa tähän pakkaan. Mutta tosiaan, saatiinpa kyllä niinku eeppisesti Rooney sieltä pakasta. Oi. Oikein paljon kiitoksia, kun katsoit tän pakan availuvideo ja katsotaan sitten minkälaisen tiimin kanssa lähdetään teidän kanssa ensi kerralla jatkamaan tota Division 10. Pari matsia meni itekseen siellä ja ei mennyt kovin hyvin. Täytyy miettiä jopa ehkä niinku formaation vaihtoa siellä. Mut nähdään sitten niiden seuraavien videoiden parissa. Moi!